Heikki Autto, olet johtanut kokoomuksen puoluevaltuustoa pian 2 vuotta ja äsken sinut valittiin jatkokaudelle ilman vastaehdokkaita. Onnittelut. Kiitos paljon. 4 vuotta sitten Turussa nähtiin mielenkiintoinen tilanne, kun ilmoittauduit silloin Turun puoluekokouksessa ehdokkaaksi vasta paikan päällä. Ja lopultahan siinä kävi niin, että ehdolla siihen saakka ollut Aura Salla, niin hän päihitti sinut alle 1 euron, 1 äänen erolla. Pelkäsitkö, että nyt tulee joku haastaja takavasemmalta? Pystytkö nukkumaan yösi rauhassa? No kyllä, yöt on nukuttu rauhassa niin paljon kuin nyt puoluekokouksessa malttaa nukkua. Puoluekokouksessa on täällä Kalajoella ollut aivan upea tunnelma ja on mahtavaa kokoomusperhettä tavata joka puolelta Suomea, joten tässä mielessä niin hyvillä mielin on kaiken aikaa oltu. Ja tosiaan Aura Salla oli erinomainen valinta kokoomukselle puoluevaltuuston puheenjohtajaksi Turun puoluekokouksessa. Kokoomuksella on halki vuosikymmenten ollut hyvää herra ja rouva onnea tässä mielessä, että meillä on ollut mainioita puoluevaltuuston puheenjohtajia. Ja kun itse olen nyt saanut tässä poikkeusolojen keskellä sitten toimia tässä tärkeässä tehtävässä, niin uskon, että olen ollut poikkeusoloissa hyvä puoluevaltuuston puheenjohtaja. Ja tämä yksivielinen valinta sitten siitä kertoo ihan hyvillä mielin, kun olen saanut hyvää palautetta nykyisiltä puoluevaltuutetuilta, niin tänne Kalajoelle tulin. Eli ei jännittänyt, että täällä paikan päällä on joku toinenkin ehdokas? No ei sitä voi kieltää, etteikö aina vähän jännitä, mutta hyvillä mielin on oltu koko puoluekokous. Tuossa valintasi jälkeen pidit lyhyen puheen tuossa lavalla ja sanoit, että tämä on hengeltään kaikkien aikojen puoluekokous ja korostit, että ei pidä hävetä olla innostuneita. Sitten toisaaltahan täällä puoluekokouspaikalla tuntuu, että monet pohtivat, että tässä ei nyt saa liikaa tuuletella eikä saa olla liian innostuneita, ettei tule liian ylimielistä kuvaa kokoomuksen johtoasemaan tällä hetkellä gallupeissa aika vankka. Näetkö, että tässä on jonkinlainen ristiriita tai miten tässä pystyy toimimaan? Tai? No ei ole minkäänlaista ristiriitaa. Suomalaiset ovat luottaneet meihin kokoomuslaisiin kaikkein eniten kotikuntiensa ja kaupunkiensa asioiden hoitajina. Olemme suurin kuntapuolue. Suomalaiset ovat luottaneet meihin kokoomuslaisiin kaikkein vahvimmin hyvinvointialueiden valtuustoissa. Olemme suurin hyvinvointialuepuolue. Kun sitä arkista työtä teemme innolla, siitä voimaantuneena, mitä olemme yhdessä saaneet täällä Kalajoella kokea, niin suomalaiset näkevät, että kyllä, kokoomus on taatusti paras puolue myös näitä isänmaan asioita eduskunnassa ja maan hallituksessa hoitamaan ja viemään Suomea oikealla raiteilla eteenpäin. Eli sitä tarkoitan sillä, kun puhun, että emme saa hävetä olla innostuneita. Innostumme siitä, että saamme hoitaa suomalaisten asioita oikeaan suuntaan ja se on hyvin nöyrää palvelutyötä ja siitä ei kukaan voi meitä ylimieliseksi tuomita. Niin, olet kotoisin Rovaniemeltä ja kokoomuksellahan on nyt takanaan kuntavaalivoitto ja aluevaalivoitto. Miten näet, miten kohti eduskuntavaaleja kun mennään, niin kokoomuksen kannatus pysyy korkealla ympäri Suomen? No juuri äsken puoluekokouksen sali hyväksyi tämän Suomi oikealle raiteille poliittisen ohjelmamme ja sieltä löytyy niitä ratkaisuja, miten Suomen velkaantuminen saadaan pysähtymään, kansantalous saadaan kestävään kasvuun ja tarjoamme suomalaisille turvallisen tulevaisuuden. Nämä asiat ovat kaikkein tärkeimpiä ja totta kai Petteri Orpo kokoomuksen puheenjohtajana on varmasti se henkilö, joka herättää suomalaisissa laajasti luottamusta myös tulevaksi pääministeriksi. Suomalaiset luottavat siihen, että Petterin johdolla tähän maahan saadaan koottua hallitus, joka isänmaan asioita vahvasti edistää ja rakentaa Suomelle valoisaa tulevaisuutta. Nämä ovat niitä asioita, joista se mahdollinen vaalivoitto sitten koostuu. Mutta tietysti näin epävakaina aikoina, joita nyt on viime vuosina eletty, niin ei kovin pitkälle uskalla vielä edes ajatella, vaan tärkeää on nyt huolehtia siitä, että tuemme myös maan nykyistä hallitusta siinä tuiki tärkeässä työssä, että Suomi pidetään turvassa. On monia lakeja, joita meidän pitää vielä esimerkiksi ennen eduskunnan kesätaukoa saada vietyä läpi, jotta Suomen turvallisuutta viedään eteenpäin. Eli palaamme näihin eduskuntavaaleihin sitten, kun sen aika on. Mitkä ovat sellaisia konkreettisia asioita, mitä neuvoisit huomioimaan kokoomuksen politiikassa, jos mietitään ihmisiä ympäri Suomen maakunnissa? No kyllähän tällaisen pienen kansakunnan menestys tulee siitä, että me saamme valjastettua kaikki meidän inhimilliset voimavarat,
kaikki elinkeinomme ja eri alueiden mahdollisuudet tuottamaan hyvää koko Suomelle. Ja tässä mielessä on tärkeää, että kokoomus on aidosti koko Suomen puolue. Kokoomuksella on parhaat ratkaisut myös vaikkapa aluepoliittisiin kysymyksiin. On selvää, että esimerkiksi hyvä työllisyyspolitiikka on tässä ajassa sitä kaikkein parasta ja vaikuttavinta aluepolitiikkaa myös, koska joka puolella Suomea vallitsee monista eri alojen osaajista huutava pula. Ja tässä mielessä niin kokoomuksella on ratkaisut myös tähän alueiden hyvinvoinnin vahvistamiseen. Mitä mieltä olet siitä, kun keskustan puheenjohtaja Annika Saarikko väläytti tällaisia erityistalousalueita? Ideana on ilmeisesti, että voisi saada mahdollisia verohelpotuksia tai muita, niin miten suhtaudut tähän Saarikon avaukseen? No, koskaan ei mielestäni pidä rynnätä heti tyrmäämään niitä ajatuksia, mitä muut esittävät. Aina on hyvä perehtyä siihen, mitä niillä käytännössä tarkoitetaan, mutta ehkä kokoomuksen ja keskustan suuri ero aluepolitiikassa on se, että keskustalla usein mennään vähän siihen, että kannetaan vettä kaivoon, kun taas kokoomus ajattelee, että tehdään kaivoja sinne, mistä sitä vettäkin sitten löytyy. Eli tässä mielessä niin uskon, että on hyvä keskustella keskustan kanssa, mitä he ajavat tällä, mutta näkisin, että kokoomukselta löytyy vielä konkreettisempia ja parempia ehdotuksia myös tähän alueiden elinvoiman vahvistamiseen. Mitä mieltä olet mahdollisista hallitusyhteistyökumppaneista? Aina sanotaan, poliitikot sanovat, että vaalit käydään ensin ja kaikkien kanssa on varaa neuvotella, mutta onko sinulla suosikki yhteistyökumppaneita? No, näen kyllä itse asiassa Suomen tilanteen tässä maailman ajassa niin vakavana, että pitäisi harkita aivan sellaista poikkeuksellistakin, jopa poikkeuksellisen laajaa hallituspohjaa, koska tarvitaan todella vaikuttavia uudistuksia suomalaiseen työelämään, maamme kilpailukyvyn turvaamiseen, mutta edelleen myös tähän Suomen turvassa pitämiseen tässä turbulentissa ajassa, jota elämme. Ja tässä mielessä niin esimerkiksi se, että onko meillä yksi suuri puolue, kolme keskisuurta puoluetta, jotka voisivatkin kaikki muodostaa hallituksen, voisi olla mielenkiintoista. Toisaalta toinen vaihtoehto on se, että jos oikeasti suomalainen poliittinen kulttuuri kypsyisi siinä mielessä, kuten toisissa Pohjoismaissa, että meillä voikin olla vahva vähemmistöhallitus, joka pystyy toteuttamaan oikeasti selkeää politiikkaa, tekemään johdonmukaisia esityksiä ilman liian laaja-alaisia kompromisseja ja löytämään kuitenkin eduskunnasta sitten tuen sille, että Suomea viedään sillä raiteella eteenpäin, jonka äänestäjät vaaleissa haluavat nähdä, jolle vahvimman valtakirjan antavat. Minkälaiseen kokoonpanoon itse kallistuisit? No, jos tämä neljä suurta on sellainen kuin kuvittelen, niin kokoomus johtaa sitä ja siinä ovat sosiaalidemokraatit, perussuomalaiset ja keskusta mukana. En tiedä, onko se realismia, mutta se muodostaisi laajan pohjan, yhdistäisi suomalaisia ja uskon, että siitä löytyisi myös osaamista tehdä uudistuksia, joita tämä yhteiskunta tarvitsee. Hyvä, kiitoksia Heikki Autto.